Hyvää huomenta päivät, tervetuloa nelivarpainen modaton Minecraftin pariin. Tällä kertaa me taklataan Dungeonin pariin. Oh, taas tuli päivityksessä tuo saakotin manapalkki tonne. No onneksi meillä ei enää jetpackki, niin se ei enää sekoile siellä. Itse asiassa mulla on se mana ja mana. Olikin minun lisärtty reseptipukki. Oliko se tämä? Katsotaan, olikohan se tämä Codex Arcana. Only show hood when... Okei, okay, noin. Huomattavasti parempi. Joo, päivitty siis 1.16.5 tämä. 1.16.5. Herra jesta, sinä Minecraftin numerokoodit rupeaa olemaan kamalia. Tai joo, tällä kertaa taklataan Dungeonin pariin. Itse asiassa meidän pääaseet tulee maailman Bobby. Mulla on tarkoituksella miekkä tossa, kun siinä on luutti ja se vaikuttaa tähän, niin... Tällä kertaa lähdetään Dungeonin pariin. Eli nää on helppo löytää, kun etsitte vain tällaisen tornin. Tää on ainoa torni itse asiassa, minkä mä nytten äkkipikaan kartoitin kartalta. Niin lähdetään tänne. Näitä on monenlaisia käsittääkseni. Lähdetään tänne paikkaan katsomaan, minkälainen place tämä on. Ja se on vaihtanut peacefulille. Normaali. Joo, kaivojärjestelmät pyörii siellä ihan omiansa. Ensi kerralla tehdään sitten taas jotain epäjännä. Toi jukeboksi. Ops! Niin on, mulla on night visioni, niin mulla on torcheja matkassa, niin tästä tulee mitään hauskaa. Aikos te oikeesti? Kirjahyllyjä. Sori! Miksi mulla on paha aavistus tästä? Turha paha aavistus. Karpetteja tarvitaan aina, niin... Sillä ei oikeesti ollut mitään. Me etsimme portaita itse asiassa alaspäin. Siipotanpas vähän meidän inventoria saman tien, noin. Sillä ei oikeesti löytynyt mitään. Kirjahyllyjä, kiitos. En oo nähnyt vielä ansoja. Toinen samanlainen huone. Mua pelottaa nämä. Main mineri, toimisitko? Kyllä sitä toimii kaikkeen. Mitäs susta löytyy? Kampetta. Joo, me aika lailla luutataan kaikki, kun meillä on se järjestelmä, mihin me voidaan vaan survoa kaikki. No itse asiassa sä kulut siihen ja sä siihen. Noin. Mä näen spawnerin siellä ja meillä elenit... Oi ku hetki, ohan meillä tortseja täällä hätävaratortsit tuon tortserihommerin takia. Onneksi on jonkun verran tortseja. Tästä me löydetään tässä tortseja, mutta... Tortsi, kiitos. Haha, olinpas nopeampi. Kiitos. Ei mitään hirveitä luutteja tuu. Sussa on... empty mappi. Näyttäisi olevan zombie spawneri armoreilla. Not funny gonna be. Mutta joo, eiköhän me selvitä se kanssa. Joo, tältäpä ei löytynyt mitään tällä kertaa. Joo, muutaman päivän. Tossa jäi taas videota tekemättä. Ei jaksanut tehdä ihan rehellisesti, sori. Itse asiassa mulla tuli migreeni. Oh my god, zombie. Kiitos. Sitten pääseis mun lähelle. Moi, Mr. Skeleton. Joo, health-palakkikin on vähän kasvanut, kun meikä löysin materiaalia. Millä saa health-palakin kasvatettu, niin... Mä en luota kakkuihin. Mä en luota kakkuihin, sori. Minkä sänkyihin? Oi siellä alas ollut mitään. Miten neli pelaa? Miten neli luuttaa dungeonin? Kaikki matalaks. No mä varo, ettei tätä vahingossa laita tonne järjestelmään, kun se menee sitten automaattisesti träskäniin. Me itse asiassa etsitään tältä portaita. Minkä avulla me pääst... rotta. Nojalla tiedät, että ei oo mitään kultaa, hyvä. Sitä tarvitaan niihin ultimate-hommiin aika paljon. Mä vaan kirjaimesti luutataan tältä kaikki. Se on spawneri, äkki lento sinne. Sori, ui my god, ei itse spawnata.
Heareja tulee kyllä paljon kiitoksia, kun mulla on se Behade, Enchanti tossa. White Shield, no ei me Shieldejä tarvita. Mulla on kovin jätkiä vielä ilman suojia menemään. On meillä armorit. Millä päästään jo pitkälle. No järjestelmä saa siivoilla ne sieltä. Tuolta me taittiin tulla, joo. Eli etsimme portata alaspäin ja no, me löydettiin ne. Tämähän täällä on, spawneri, ja villakerät zombeja. No itseasiassa tää meidän pikkikin on erittäin tehokas lyömäase. Sillä ei niin merkitystä ole. Mä vaan itseasiassa rikon kaiken ihan suosilla. Sillä on huone. Hei. Et sä pääse mun armoreen läpikään. Mä mentingitkin kaikessa. Noi. Kohta ruvetaan survaamaan järjestelmää, kun meillä on selvästi invio täys. Tää on tää ongelma Minecraftissa. Sun invi täyttyy nopeasti. Mulla on niin paljon noita enkantteja, että mä en niinkö välitä enää näistä tietyistä enkanteista enää. Sut on tortsattu, mitä susta löytyy. Hei paaleja, ei kyllä ois enää tarvetta. Kukki, juu. Mulla on off-kameranakin tehnyt vähän sinne basein jotain, niin siksi mä otetaan nyt tämmönen vähän seikkailuisempi jakso välilläni. Mä ensi kerran sitten katso, mitä meikä keksi. Tää on jotenkin mitään sanamata ollut tämä päkki mulle. Sillä niinku, mä niinku odotin tosi paljon, että modit ois muuttunut ja tuoneet kaikkea kivaa uutta. Nope. Mulla oli semmonen, tässäköks tää kaikki? Ihan oikeesti ollut. Siksi me... Stone Axe. Meidän pitäisi käynyt enkantit läpi vaikka seuraavassa jaksossa tai kamppeet mitä saadaan niin tarkemmin. Malpian online. Okei, sillä on vähän generaatiovirhettä, noin. Onko sillä creeper spawneri? Onko meillä creeper spawneri täällä? Saanko me helppo kun spawner farm? Skeleton spawneri. No positiivisia siitä, että nää on kumminkin useimmiten erikoispaunereita. Onkohan meillä mitään? Siinäkin on spawneri, nyt vasta huomasi. Stone picki, sieltiä, name tagia. Ei oikein mitään semmoista, hei mitäs tää uusi blokki on. On vielä tullu. Mitä sieltä tuli? Perinteistä kampetta. Spruce plankkeja, tällaista ihan peruskampetta. Itse asiassa me voitais tehdä noin. Tää on aika perinteistä näköjään tää kampe, mitä näistä tulee. Mä ootin, että täällä olisi jotakin. Missä saattiinko melkein sesti? Golden apple, golden... Blessed golden axe harvester. Okei. Tuolla me tultiin, tuolla me ei olla käyty, joten mennäpä sinne päin. Okei, on mulla nää armorilevelit sitä luokkaa, että on aika mitään sanomattomia miehistä. Mitään sanomattomia nää, niinku, tällaiset luolastot mulle, niinku. Mutta, kumminkin näette nyt, minkälaista täällä on odotettavissa, jos te itse pelaatte eri tyylillä kuin minä, että ette homma eka kun armoreita ja sitten menette ja tuhoatte kaiken. Kaikenlaista olisi. Mä menen sen sut missata. Mietinkin mistä se zombi tuli, niin sieltäpä se tulikin. Tuolla on portaikko, eli me lähdetään toiseen suuntaan, kun täältä ei löytynyt portaikko. Noi. Nopei tortsas. Creeperi. Die. Noi. Nopeasti tortsit siihen, ei tuu yllätyksiä. Niskaan. Vähän mopeja kuuluu ympäriltäkin. Eipä oikein mitään erikoista. Iron baareja meillä ainakin on. Tää tulee maanantaina ja tää on mikäköhän päivä tänään, kun mä nauhoittelen. Perkulee mikreen, niin se kotti kaikki. Aha, siellä näkyy vähän dungia. Anni alakerta, siinä on portat kämpäs täältä. Hupsista!
No ihan eri spawneri, mikä mopi täällä odotti. Kuole. En voi sanoa, vähän köyhä olosia. Kyllä niinkö tässä vaiheessa peliä täytyy myöntää. Noten häpäin. Latauspiikki. Tämä itse asiassa toimii paljon paremmin nyt tämän päivityksen jälkeen, mä joudun myöntää. Mä saan helposti 60 fps. Oh my god, vai nei? You die now. Mä itse asiassa näen tuolla portaat, että me vielä sinne mennä. Mä näen creeperi. Noin. Äänestellä vaan kaikki. Ihan vaan, koska mä... creep. Tää vaikuttaa... Tää vaikuttaa tutulta. Muistaakseni näistä löytyy playspawnereitakin näistä paikoista. Oh my god. Fiksu idea. Moi. Okei. Okay. Skeleton spawnereita. Enderman spawneri. Nyt meidän pitää vaan keksiä joku keino sitten siirtää näitä spawnereita. Tullaan tänne nyt kyllä noutamaan nämä spawnerit. Ihan varma. Et viihtis. Ihan olla silti kaveri. Okei. Okay. Enderman spawneri. Joo. Skeleton spawnereita. Spider spawneri. Ja skeleton spawneri. Enderman spawnerista. Meillä on aina enderpearleista pulaa. Mä oon joutunut vähän väliä käymään siellä endissä. Käymässä jotakin perkuleen enderpearle. Ärsyttävä homma. Mikä spawneri siellä olisi? Nopeena lennolla sinne. Spideri. Noin. Sitten tuli jotain. Käydäänpäs taas läpi. Tikkuisesti. Diamond Horse Armory. Black Lotusta. Gold Apple. Vitsi noita supplikamppeja tulee koko ajan. Mulla on niitä varmaan tulee järjestelmässä vaikka kuinka paljon. Merkataanpas sut. Noin. Mennään takaisin tänne porta. Täällä oli jotain tutkimatonta. Pippuja. Pakko kääntää. Okei. Mitä nää zombit jäljittää kaukaa? Se on niin ärsyttävä puoli nykyään, kun siis ihan oikeesti jäljittää. Morpali, kopveppe, no tää aina tarvii tämmöstä. Kyllä tämmöstä niinkö löytyy, näitä jossakin jotkut reseptit vaatii, mutta niin kutsutusti hyvin hyvin vähän on semmoista. Mä myönnän, mä oon ollut pettynyt tähän päkkiin. Tyytyväisen me vapautettiin teidän spawnin vankila. Okei, sielläkin on... Se ampui joku. Moi. I'm more powerful. Sanotaanko näin, että mun hyvin hyvin... Miten sä spawnasit? Siellä näkyy spawneri. Nopee lento, ennenkö se ehti spawnata mitään hyvää. Koplee. Hetkinen, onko siellä Okei, mä näin siellä kavereita. Mä näin teidät creeperit. Ja sutkin mä näin. Sulla oli jotain armoreissa, mitkä teki mut heti alttiiksi. Eihän tää varmaan kovien nää katsottavat täällä niinku meikä ylivoimaisella armoreilla vetää menemään täällä läpi pakka. Fireproofin, minecraftien tei. Noin, sinne vaan kaikki. Kenkanti sille tuli. Sharpness 2. Syödäänpä välillä. Okei, kaikenlaisia sieniä on ainakin tämmöinen kuin sienipaikka. Okei. Hetkinen, kurkatteko me tänne? Joo. Siellä ei ollut sestei.
Moi. Hetkinen. Täällä on jotain. Wow! Ei joenkin alla oli mustaksi TNT:tä, niin siitä tulee iso pum. Siinä vaiheessa. Joskus ainakin oli. En tiedä, että onko tää vielä samanlainen paikka. Ne on varmaan tosi tylsä jakso, eikö ookin tämmönen, että ne aivan ylivoimaisella kamppailla lähtee Dungeonin kimppuun. Luuttaa vaan sieltä ja katsoa, mitä tältä löytyy. Okei, Enderman spawneri. Siitä tulee meille ilo. Oliko ne portot täällä? Ne oli ylöspäin portot. Joo, ylöspäin me pitääkin, eikö alaspäin me mennään. Mutta, okei. Aha, idiotti käveli alas. Elektroneita tullaan tarvimaan sesti. Vainitkin näköjään poimittiin. Hei, mä haluun luuttaa nämä. Nämä on semmoista, mitä mulla on epäilys, että me tarvitaan jossain välissä. Mä haluun nämäkin elektroneit vaan kirjojen takia, uskokaa, että älkää! Tuo on kiva tietää nopeasti, että ne käyttäytyy noin. En tiedä, että onko se vaan modaatulla puolella, että kävelee aineille. Okei, okay. Pum pum pum. Okei. Okay. No, hyvä, saatiin kirjojen järjestelmään. Mitä kuluu noin enkanttien hommaamiseen? Mitäs tää on? Beetroot soppi. Hyödytettömintä kampetta ikinä. Mun mielestä yksi turhimpia, mitä Minecraftiin lisättiin, on beetroot soppi. Tää ei tapahdu vivuista, mutta käännetään kaikki. Rottaa! I have a bad feeling about this place. Ihan hyvä juttu, että olikin. Sulla peruskeleton spawneri. Mikäköhän potioefekti sulla on, kun sehän on nopeasti liikuttu? Oh my god. Nyt on ehkä pakko vähän ottaa pakkia. Mulla on onneksi taikakalu, mikä estää mun poisoni. Stray. Okei. Okay. Mielenkiintoista, katsotaanpas. Nytkö tää on tortsattu tää paikka? On sillä stray spawneri. Mitäköhän? Slowness sen saanu. Lexica Botania, Minecart, Stonepick, Diamond Horse Armory, Iron Set, Leedi, Oak Plankia, Cobwebia, TNT:tä. Smoom, miekkaa, Seinmaili, Lapisia, tortsia. Eipä oikein mitään tullut sieltäkään. Typerä paikka. Raafrätti. Se on saanut muuten uuden tekstuurin, Raafrätti. Okei. Okay. Tää oli ihana tilanne, kun pitää miettiä, että mistä me tultiin, kun tuli tommonen tilanne, että en tosta pääse kävelemään. Okei. Okay. Tuo paikka oli tutkittu. Nyt me katsellaan ne meidän portaat. Me mustaksen mentiin. Oh my god. Tortsaaminen olisi voinut tulla hyvä idea, mutta kerrosta alemmas. Vipu. Meillä on jäänyt pepäntä. On pakko katsoa, mitä tulee takana. Okei. Tässäkös tää on niinkö tää? Tää ei yhdisty mihinkään. Tai tää yhdisty lamppuun tänne yläpuolelle. Jaha. Siinä kaikki. Se yhdistyy lamppuun yläpuolelle. No. Ei pelkästään siis mitään. Okei, seuraava kerros. Lähdetäänpäs tänne, kun täällä ei ole ketään plus. Niin, mä laittoin sen Veinminerin pois. Noi. Paljon mukavampi. Mä tykkään vetää Veinminerilla kaikki. Tum. Et ehtinyt spawnata. Tää paikka oli tässä. Tää laite oli tässä.
Okei. Okay. Rotten flesh. Sitten me tarvitaan, me saadaan nahkoa sitten. Syödäänpäs välistä, koska mä muiden ottaa aika hyvin damage. Piakkoin. Vähän vaikuttaa semmoista paikalta. Okei. Okei, siellä on spawneri. Upsista ja gripperi. Tää lento on tää pikkusen ylivoimaseksi tän. Oh my god. Saakohan noista kavereista mitään? Mut kun niistä ei saa expakaan muistakseni. Oot sä Witherskeletoni? Okei, okay, eli hyvin yksinkertainen Witherfarmi ollaan saamassa. Sieltä löytyy Creeper, eli Gunpowderitki. Okei. Okay. Joo, tää lento on, mä tiedän, ylivoimainen. Sä lennät niinku kaikki, ne mapit ei pääse, minkä takia. Mä oon ylivoimainen, se on mulla ollut tarkoitus tehdä sen näitä armoreita, että mä oisin ylivoimainen tällaisissa tilanteissa. Tietenkin mä haluan silloin olla uber, pyyper, hyyper, ryyper, kun mulla on mahdollista olla. Mä haluan kuolla johonkin himmetin zombelle, joka tulee ja pylly raiskaa, mut... Upsista keikkaa, moikka, mä näen sut kyllä. Näköjään inventorin siivous meillä leijuu kampetta pyllys. Unbreakingi. Kaikenlaista sieltä näköjään tulee. Mä näen sut. I can see you! Ei oikein mitään karttoja tulee, mutta kun ei tuu oikein mitään semmoista... How I say? Must get stuffia vielä ainakaan tullu. Tiedät, että esteestä voi löytyä vaikka mitään. Näähän perustuu Minecraft-luuttitableet. Näissä kumminkin hieman kustomoidut. Kiitoksia noin modien, niin... ei oikein mitään. Mikä henkantti? Ben of the Arkabots järjestelmä osaa ja toivon mukaan järjestellä sen sinne. Okei. Okay. Nää tiedät, että mitä ottaisi creeperi täällä nurkan takana. Nyt onkin kaksi! Aha, menin nopeammin. Ai, hän mä bad feelin about tuossa laavaleikissä. Okei. Okay. Not in here. Not in at all. Moi. Täällä me tähtiin käydä. Vai oliko se tämä paku? Meikä vaan tulee nopeasti ja rikkoo kaikki, että... Turha jäädä mitään seisoskelemaan. Uuneja. Tää voisi olla ihan alussa hyödyllinen homma. Mitä meillä on? Kohta videokin kasassa. Sinne päällä oli kampetti. Ai, sä oot Twitteri. Mä en huomannut, sori. Mennä Witherspawn. Voitais saa kohtuullisen tehokas Witherfarmi tehtyä noin spawnerin avulla. Mä tarkoitan, että meidän pitää vahtia siinä vieressä, mutta... Siinä se ei haittaisi mitään, se ei ainakaan tuossa turhia lageja sitten peli. Niinku siis sillä tavalla, että... Ei jäis unohtus päälle, ja sitten jos joku sestittää nää kampit... Onkohan mikäläisen mineri ollenkaan? No, se on voinut vaan osua orettomaan alueeseen. Mä väitän, että on tässä tää paikka. Täällä menee tuon portaat ylöspäin. Eli mennäpä suoraan katsomaan. Ei, sillä me ollaan käyty. Eli vasemmalta voisi löytyä jotain. Oh, hirri. Eikö tää oli se vasen paikka? Ei oo mitään. Katsotaanpas täältä takaa. Ei oo mitään. Hirveä pissahätä iski yhtäkkiä tässä, mutta kyllä me hoidetaan tää video loppuun. Ei oo enää niin paljon. Moi.
Mutta hei, täällä oli 3 niitä metallikotia muistakseni. Tästä mä pidän pikku tauon ja tehdään toinen osa. Itse asiassa me voitais tehdä sillä, että me otetaan toinen osa. Että jätetään tämä video tähän, mä pääsen vessaan. Ja me jatketaan tästä seuraavalla kerralla. Eli muistakahan tykätä, jakaa, kommentoida ja tilata. Jos te haluatte tukea kanavan toimintaa, niin ruvetkaa kanavan jäseneksi. Sillä tavalla olette, voitte tukea kanavan toimintaa. Nelivarvas kiittää ja kuittaa ja toivottaa mitä mahtavinta talvea, että tulevaa kevättä kaikille. Se on moikka, moi!